No niin, tervetuloa takas tänne Tehox-kanavan Minecraft Let's Play. Meillä on täällä jo aika paljon valmiina, että aletaan taas jatkaa tätä. Joo, tätä puhutaan kyllä hakkauttaa vähän iso. Mitä? Mulla on aika iso puu tuolla, niin en rupea hakkaa sitä. No huhu. Siinä kelpaas asustalle. Mä tuun sinne asu. Se voi. Kultazombi, moi riesta, moi. Mulla on enchanted bootsi. Okei. Eikä tuo pannu mitään, ei edes lihaa. Osaan rakentaa peilejä lisää. Ainoa, koska mä menen. Osaan rakentaa .com. Joo. Creeperikin tossa noin. Ja sinulla oli creeper. Zombi sisällä. Nautin tästä. Ja nautin tästä Ei. Kai. Nyt puru. No. No. I can't roll. Trying to sneak. Peilin jälkeen. Mahtavaa. Tuleekohan tästä rakennuksessa, jos mitään. Häh? Se oli ovella joku. Mm. Issus. Please. Come on. Älä käy mua arkuilla. Käy. Hei. Ihan oikeesti. Älä pälli muuta. Näppäilystä tulee mitä hyvää. Tuu tappaa se! Mä haluan pois täältä. Ja mä haluan räjähtää creeperille täällä. Reilu jätkä kaivoit maini suoraan mun mainin yläpuolella. No. Reilu jätkä. Mä en nähnyt sun mainias. Kiva. On kiva olla mun talon alla. Jee. Onko? No. Mä oon pikkasen hakannut kiveä. Fail. Nyt mä en oo ainoa failaaja enää. Heikkinen on vaan aina kuollut. Se on se perusheikki. No, koska... Zombit ja koska sä et antanut mulle ruokaa. Minä. Minä. Sinä on antanut ruokaa vai? Ei. Vaan puru. No voi vaan. Niin, voi vaan. Eiku hetkonen. Voi olla mitään vähän liikaa se läpeä. No, jos et tee niille mitään, niin kyllä. Tulisko nyt sieltähän se päivä tulee? Pikkuhiljaa. Creeperi räjähtää kohta varmaan, jos se tulee lähemmäs. En tykkää. Kai sä huomasit ton skeletonin tossa. Kyllä. Puhut.
Sulle. Kummalle? Kirveelle. Ai. Et se vois yhtään hakkaa niitä, mä oon taas vaan puolella. Mä en pysty hakkaan niitä. Mulla ei mitään, millä mä saisin niin nopeasti hengiltä. Mä tiedän. Syödä. No, olisiko taas mahdollista saada jostain vähän ruokaa? Mulla ei ole ruokaa. Joo, mä tehdäänkö 61 tuolla? Juotta, jeppa, juu. Nami! Jaa! Ok. Mullekin vois tällainen... antaa. Mitä? Mullekin vois antaa. Jumakauta! Minä mun perässä! Oli. En ole löytänyt muuten yhtäkään hiiltä. Anyway. Mä oon löytänyt ironia hiiltä. What? Ironi ja timanttia. Niin. Mä en oo löytänyt kuin ironia. Mä en oo löytänyt hiiltä. Mä oon löytänyt ironia ja hiiltä. Dumb. Minun logiikat 5/5. Joo. Jep. Hyppää nyt sen ylös. Hyppää, Harri. Aina. Fail! Mä tein uuden haku, vaikka mä pitää kyllä kirvestä. Ifu. Mitä minä feilaan näin pahasti? Stop failing, it's not cool. Mä olisin tehnyt taas uuden hakun näin. Easy timon. No. Ei sentään otettu sitä kisaa, että kuka voi löytää ensimmäisenä timanttia. Onneksi. Miten sä aina vaan löytät ensimmäiseksi kaikki? Niin mulla on ironia juttu. Heikki on aina kyllä ei oo mitään. Ihan kun se mua haittaa sinänsä. No, mä en sano. Se haittaa sinua. Noin. I'm okay with that. Nope. No, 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 Luola. Tässä on paljon ironia ja hiiltää. Yes. Ihan perusti hiiltä. Lapi! Löysit just Lapisella syliin. Ei. Et, okei. mitä sä teet? Minä vai? Niin. On vaan niin tylsää hyppinä sit on portaat. Kyllähän sä tohon halunnut aivan sama.
Nyt mulla on talo valmis. No hieno. Mene ylös tekee mulle timanttihaakka. Paljon sulla on timantti? No 5. Edelleen. Ai niin, kysymys sulta sit. On näin nopeasti nähtävästi. Noin. Ei kato postuissa on vähän ruokaa. Se vois kyllä lähteä tosiaan hakkaamaan nää uuden ja sen jälkeen mainaamaan. Saamme sen sängyn. Joo, tuu mun talolle. Tämän mekaaninen näppis kuuluu varmaan oikeesti tosi hyvin videolla. Kyllä. Napi. Taitaa olla sitä hiiri, joka kuuluu toi klik. Mulla on niinku hiljaisimmat näistä. Joku yritti ampua minun selkään! Vai? Nyt ei vaan ollut skeleton. Aha, joku kuolee. Moi, mä oon ylhäällä. Joku sen sänky. Joink. Mitä? Ei mitään. Spöllii jotain tosta maasta. Todennäköisesti yhden portaan multa. He. Ei siinä mitään, mulla on Okei. niitä kyllä. Pöllyminen. Mä saan sopivasti miekan ja hakka. Kuka haluu mun airomiekan? Miina. Sä sit kysyt ees. Sä saat lappu. Niin, tuo mun chesti. Jaksa, se on niin kaukaa. Jippii, takaisin. Tämä on hyvin mielenkiintoista pelata tätä peliä. Itchkon. Miksi täällä on skele? No mainissani on skele. Voi kamala, minä kuolen. Kamala. Tulen veden. Hieno homma. En tiedä, pitäisikö sitä mennä tutkimaan vai jättää vaan olemaan. Jaa. No, siihen ei kauan mennä. Nyt soihdut ois kyllä ihan jees. Mulla on kohta niitä ylitarpeita. Ylitarpeeksi. Siinä on hyvä suomi. Minä puhuu hyvää suomi. Minä et ymmärrä. Hyvä, että sinä puhuu hyvä Liisa. suomi. Ja sit sen jälkeen rakentais, kun se on nää talot valmiiksi. Vaikka toisella. Oikeesti. Joo. Se on mun kesätalo. No, mun talo on tämmönen loputon projekti, että mulla ei ainakaan tekeminen lopu kesken. Sä rakennat yhden puun päälle yhtä taloa oikeesti. 2 puun päällä ainakin. Mutta en mä tiedä, että se on varmaan 3-4 puut samassa. Well,
Ei vittu, mikä projekti, siis AMG. On, koska tää ei tuu koskaan ole valmis. Mä nyt tulee koskaan ole tyytyväinen. Seuraavassa videossa. No niin, nyt tää on valmis. Ei tuu käymään, se on hei. Todennäköisesti kyllä käy näin, että... Just sillä seuraavassa videossa. Joo, täällä on vähän papulaa. Missä? Täällä luolassa. Pikkuvikoja semmoset. 3 creeperia. Ei se mitään. 0 creeperia. Aha, räjähtiks ne? No, yksi räjähti kaiken. Joo. Pikkasen luoli. Sitten tää pitäis vielä supistaa kotiin. Ai, shaike. Pikkuvikoja semmoset. Se on jännä, että tuolla tuli just laavaa ja sit sieltä tuli vettä samaan aikaan. No, sulla kävi ainakin tuuri, jos ei muuta. Laavan alla on niinku suoraan vettä. Menen tästä, jos ei haittaa. Ai saakeli, melkein kuoli. Hyppe! Hyppää, Harri. Joo, siihen se kirves sit hajos. Ainahan on ajanut. Ei mihinkään ajanut. Et sinä. Älä sano tollasia. Aha, pääsin. Ai. Täällä on Endurmani. Endurmani. Oh no. Kato! Tapoin. Toinen kappale minua. Miakalla. Aattele vaan toinen kappale mua. Häh? Toinen kappale mua. Ei mulla Aattelen. mitään muuta kuin puumiakka. Ai joo. Ei oo kivinjakka. Ei mulla oo sellaisia väärä. Turhia sellaiset kapistukset. Mitä hittoa? Ei sulla oo kivimiakka vaan. Ei oo varaa sellaisia. No täältä löytyy aivan niinku muille jakaa. No jaappas. Enpä jaa. Ai kato taas timantti. Oikeesti. Joo, timantti on kiva. Ami. Ouch. Mitä et kai mennyt just kuolla? Meinasin. Hyppäsin alas ja siellä oli sittenkin creeperi ja mä enkä lehtinyt kaataa tietä ulos, koska olin tyhmä. Tuollakin on laavaa jossain. Kerroksessa myös on 14. Okei. Käydään väärä haku.
Slenderman, Slenderman. Oikeesti. No ihan oikeesti, on ihan Nope. Just talk testa. Au. Sano taas Enderman. Aiko kuuluu? Tää yks vaan löytää kaikkea ja sit me muut ollaan sille ihan... Tuohon veteen spavnas just 3 zombia. Oikeesti. Käänsi selkäni ja siihen spavnas 3 zombia. Jätte Bratoni on liikaa. Ei! Mene pois! Pois! Ama! Kaksi Enderpearlia. Joo, eikö se jakso ollut tässä? No joo. Hiljaa. Tää pätkästä tuli suuria jaksoja. Pamaakin näitä joskus. Ensi kertaa. Joo.